kun olin nuori yritysjohtaja silloin 25 vuotta sitten, mulla oli aina vähän niin kuin ajatuksena itse tehdä hyviä suorituksia, mutta pikkuhiljaa aloin oppia, että on paljon hyödyllisempää se, että koko joukkue menestyy ja silloin johtajan tehtävänä on toimia niin, että se luo edellytyksiä toisten onnistumiselle. Sellainen paikka on hyvä yritystoiminnan näkökulmasta, jossa meillä kaikilla toimijoilla on vahva yhteinen toiveikkuus tulevaisuudesta. Mikä Seinäjoesta tekee erityisen hyvän paikan minun näkökulmasta katsottuna on se, että täällä on vahva yhteinen eteenpäin menemisen tunnelma.